Työväen ääni. Rivit järjestykseen. Tervetuloa kuuntelemaan Työväen historian ja perinteen tutkimuksen seuran podcast-sarjaa Työväen ääni. Sarjan ensimmäisellä kaudella Rivit järjestykseen, työväki ja kontrolli pureudumme kontrolliin yhteiskunnallisena ilmiönä 6 eri näkökulmasta useiden eri tutkijavieraiden kanssa. Ja minä olen Elina Hakoniemi ja tänään tässä podcast-sarjan ensimmäisen kauden viimeisessä jaksossa aiheenamme on sosiaalipolitiikka ja kontrolli. Pohdimme muun muassa, miten sosiaalipolitiikka ja kontrolli liittyvät yhteen sekä millaisia kontrollin muotoja erityisesti työväestöön on sosiaalipolitiikan suunnasta kohdistunut ajan saatossa ja miten työväki itse on osallistunut tähän kontrollin muotoihin. Ja aiheen asiantuntijoina ja keskustelijoina minulla on täällä seuranani sosiaalihistorian professori Sakari Saaritsa sekä tutkijatohtori Leena Enbom, molemmat Helsingin yliopistosta. Tervetuloa mukaan keskustelemaan. Kiitos. Kiitos. Te olette molemmat jo pitkän linjan tutkijoita ja olette työssänne tarkastelleet laajasti useasta eri näkökulmasta myös työväen tutkimuksen kysymyksiä ja työväestön historiaa myös tähän kontrollin teemaan liittyen. Tosi kiva, että olette täällä mukana keskustelemassa. Ja kuuntelijoille tiedoksi, että tässä käsitellään useita eri tekstejä, joihin sitten löytyy tämän podcastin kuvauksen yhteydestä vielä tarkemmat viitetiedot, jos haluatte lähteä lukemaan tarkemmin, että mitä on aikaisemmin tutkittu, mutta nyt pureudutaan tähän aiheeseen monesta eri kulmasta. Ja ehkä voitaisiin lähteä tähän kontrollin ja sosiaalipolitiikan yhdistelmään, mikä on nyt taas uusi kulma tähän kontrollin teemaan, mitä on jo aiemmissa jaksoissa eri puolilta lähestytty, niin voitaisiin miettiä, että tämä suomalainen sosiaalipolitiikka on nyt varsinkin Orpon hallituksen aikana ehkä ollut aikamoisessa murroksessa. Ja sosiaaliturvaan on kohdistunut, voisiko sanoa jopa historiallisia leikkauksia, missä tavoitteena on julkisten menojen tasapainotus ja valtion velkasuhteen parantaminen muun muassa. Mutta sitten toisaalta tässäkin näkyy tämä sosiaalipolitiikan ja kontrollin yhteys, eli tämä keskeinen ääneen lausuttu peruste näille sosiaaliturvan kaventumiseen on hallituksen edustajien, esimerkiksi valtiovarainministeri Riikka Purran mukaan ollut tavoite kannustaa ihmisiä töihin. Eli nämä sosiaaliturvan leikkaukset ja sitten nämä niiden taustalla olevat tavoitteet voidaan ehkä nyt tämän podcastimme teeman ja jakson pureutumispisteen mukaisesti hahmottaa esimerkkinä sosiaalipolitiikan kautta tehdystä kontrollista. Eli tässä kontrolloidaan tätä työntekoa ja välineenä on tämä sosiaalipolitiikka. Mutta tänään ei ole tarkoitus puhua pelkästään nykypäivästä tai ottaa kantaa näihin nykyisiin polttaviin keskusteluihin, vaan ehkä voitaisiin lähteä näin työväen historian tutkimuksen näkökulmasta pohtimaan sitä, että mitä tällaisia keskeisiä historiallisia esimerkkejä teille, Leena ja Sakari, tulee mieleen siitä, että missä sosiaalipolitiikka on vastaavasti ollut kontrollin väline. Aloittaako vaikka Sakarin pohdinnoista? Nyt voidaan mennä ihan tavallaan vähän niin kuin johdantona aiheeseen, että minkä tyyppisiä esimerkkejä löytyy. Niin, kontrolloiminen eri tavoin on ollut aina olennainen osa kaikenlaisia ikään kuin sosiaaliturvajärjestelmiä, tai se on aika anakronistinen termi, että sen esiasteita, että esimerkiksi kerjäläisyys aikanaan on niin kuin mielletty yhdeksi tällaiseksi ongelmalliseksi tavallaan köyhyyden ilmenemismuodoksi. Semmoisia niin kuin muotoiluja on myös esitetty, kun on tarkasteltu tavallaan kun puhutaan sosiaalipolitiikasta, niin siitä koko sosiaalisen niin kuin käsitehistoriasta ja sosiaalisen käsitteen ilmaantumisesta, että oikeastaan silloin niputettiin yhteen erilaisia tällaisia muuta yhteiskuntaa tai eliittejä häiritseviä käyttäytymisen muotoja niin kuin tällaiseksi sosiaalisten ongelmien tai köyhyyden niin kuin kentäksi. Ja yksi näistä oli kerjäläisyys. Ja Suomessa esimerkiksi niin sitten tätä kerjäläisyyttä niin vuosisatojen aikana niin pyrittiin niin kuin, paitsi niin kuin ajoittain kitkemään, niin myös niin kuin tavallaan sääntelemään, että myönnettiin niin kuin tavallaan kerjuulupia tai sitten rakennettiin sellaisia järjestelmiä, jotka hyvin paljon muistuttaa tavallaan organisoitua kerjuuta, niin kuin esimerkiksi ruotuhoito, jossa niin kuin vaivaisia hoidettiin aina kussakin talossa ikään kuin kerrallaan. Ja myös ihan siis tällaisia lisenssejä kerjäämiseen varhaisempina vuosisatoina joskus
joskus myönnettiin. Ja, tokihan sitten aina on ollut sitten tietyssä vaiheessa sitten taas pyritty niin kuin laitostamaan ihmisiä ja ennen kaikkea sitten saattamaan ihmisiä niin kuin työn pariin, ei välttämättä tuottavan työn, mutta niin, esimerkiksi juurikin työhuoneiden kaltaisiin tiloihin sitten, että tavallaan eri tavoin tämä ohjaaminen ja kontrolloiminen ja sääntely on ollut osa varhaisiakin sosiaaliturvan muotoja. Joo, ja sanoit tuosta, nostit hyvin esiin tuonne, että tämä kontrollin käsite on sinällään myös anakronistinen. Jos tätä tarkastellaan pitkällä aikavälillä, niin avatko kuulijoille vielä, että mitä tarkoitat tässä yhteydessä anakronistisella? Mä viittasin itse asiassa sosiaalipolitiikkaan. Joo, se on aivan. tämmöinen nykykäsite, että koko niin kuin sosiaalisen käsitteellähän on oma historiansa ja siinä, miten ylipäänsä aletaan hahmottaa, että yhteiskunnassa on sellainen alue, jolle me annamme nimen sosiaalinen ja johon liittyy sellaisia asioita kuin sosiaaliset ongelmat tai sosiaaliturva, että on liittynyt niin kuin tavallaan yhteiskuntaa koskevan tiedon kehitykseen ja niin kuin tämmöisen niin kuin itse liikkuvan yhteiskunnan syntyyn, jossa niin kuin ihmiset on tavallaan niin kuin vähemmän niin kuin hallitsijan määräysten mukaisesti ja niin kuin tavallaan itsenäisesti luoneet rakenteita ja sitten nämä rakenteet on tavallaan aiheuttanut ongelmia ja niitä on pitänyt sitten jollakin tavalla tutkia ja ymmärtää esimerkiksi tilastollisesti ja sitten yrittää kehittää uudenlaisia tapoja puuttua niin kuin ongelmiin. Ja kuten tiedämme, niin käsitteiden merkitys on ajan oloon muuttunut, että niin kuin esimerkiksi hyvinvointivaltio niin on ilmestynyt aika myöhään niin kuin tietysti näkökulmasta niin kuin poliittisen keskustelun sellaisena, kun me se nykyään tunnetaan, ja aikaisemmin just samoista asioista saatettiin puhua esimerkiksi juurikin pelkästään sosiaalipolitiikkana, tai hyvinvointivaltiolla saatettiin tarkoittaa jotain muuta kuin nykyään, sillä saatettiin esimerkiksi tarkoittaa talouden rakennemuutosta tai talouskasvua, niin kuin Jouko Siiven klassikossa Ryysyrannasta hyvinvointivaltioon. Joo, hyvä, kiitos ja hyvä pohdinta, ja päästiin suoraan näihin käsitteiden ytimeen ja siihen, miten niissä tapahtuvat muutokset sitten heijastelee ja toisaalta myös vaikuttaa siihen ympäröivän yhteiskunnan kehitykseen. Onko Leenalla, haluatko nostaa tässä kohtaa esiin jotain näistä historiallisista esimerkkeistä? No, mä sosiaalipolitiikasta kontrollivälineenä? Joo, ole hyvä. Mä voisin jatkaa ja olen Sakarin linjoilla siinä, että kontrolli on ollut aivan olennainen osa sosiaalisen turvan järjestämistä oikeastaan kautta aikaan. Että jos nyt katsotaan ajanjaksoa vanhasta vaivaishoitoasetuksesta, eli 1870-luvulta tänne nykypäivään asti, niin kontrolli on aina ollut olennainen osa näitä erilaisia järjestelmiä, ja sosiaalisen turvan tarjoamiseen on aina liittynyt jonkunlainen epäluulo näitä palvelujen saajia ja sosiaaliturvan käyttäjiä kohtaan, ja myös pelko väärinkäsityksistä, ja aina kun on ollut keskusteluja sosiaaliturvan niin kuin tason nostosta tai kattavuuden parantamisesta, niin niihin keskusteluihin on aina myös liittynyt vahvasti sellainen joutilaisuuden pelko, että jos ihmisille tarjoaa parempaa turvaa, niin he heittäytyvät sitten aivan joutilaiksi ja ovat elämänsä tekemättä mitään. Teema, mikä resonoi myös nykykeskusteluissa vahvasti. Joo, tämä on hirveän niin kuin semmoinen, tällä ajattelutavalla ja diskurssilla on hyvin pitkä historia ja se on hyvin piintynyt ajattelumalli, jota on vaikea muuttaa. Joo. Ja mä voisin nostaa itse vaikka sitten sosiaaliturvan historiasta esiin muutamia sellaisia käytäntöjä, joissa tämä kontrolli on tullut niin kuin hyvin vahvasti esille. Joo. Ja yksi semmoinen on vaikkapa juuri se koko hakuprosessi, että miten ihmiset, jotka oli yhteiskunnan tuen tarpeessa, niin miten heitä lähestyttiin ja käsiteltiin. Ja siinä olennainen tämmöinen vaihe oli se, että ihmisille tehtiin kotitarkastus. Heidän kotiinsa tuli joko huoltotarkastaja tai sitten, jos oli kyse tämmöisestä yksityisen hyväntekeväisyyden tarjoamasta köyhäinavusta, niin se oli ihan tämmöinen vapaaehtoiselta pohjalta toimiva yhdistysaktiivi, joka tuli ja hyvinkin pikkutarkasti arvioi henkilöiden niin kuin siisteyttä ja
myös kykyä järjestyksenpitoon ja Joo. mä oon itse lukenut niin kun väitöskirja-aineisto koostui tämmöisistä raporteista, että mitä sitten kirjattiin ylös. Niin, Ja sanotko vielä, että miltä ajalta nämä tarkastelut tämä on? käytäntö oli niin kuin voimassa hyvin kauan myös, että se oli jo 1800-luvun lopulta tuonne 1900-luvun puoliväliin. Joo. Niin niissä raporteissa niihin kirjattiin juuri sellaisia asioita, että onko henkilö kykenevään järjestyksenpitoon, siisteyteen, säästäväisyyteen. Ja myöskin kommentoitiin luonteenpiirteitä. Ja nämähän on aivan epäolennaisia asioita sen kannalta, että onko joku ihminen aidosti avun tarpeessa vai ei. Joo. Ja tämä avun tarpeessa oleva ja sitten toisaalta tämä kysymys siitä, että kuka ansaitsee avun, mistä keskusteltiin ymmärtääkseni aika paljon, varsinkin silloin 1900-luvun alkuvaiheessa, niin on kyllä kiinnostava. Joo. Tässä tavallaan on nyt piirretty kuva tämmöisestä niin kuin pitkän aikavälin ja historiallisesta puheesta, mutta voitaisiko vähän sitä pitkää aikaa ja sitä historiaa jakaa ikään kuin osin. Ja Sakari, tuossa puhuitkin jo siitä, että tämä sosiaalisen käsitteen nousu kytkeytyy voimakkaasti tähän hyvinvointivaltion kehitykseen, niin ehkä nyt lähtisin vähän, että jos me mietitään sitä sosiaalisen ja sosiaalipolitiikan tai aikaisempien avustuksen käytäntöjen, mitkä myöhemmin ehkä sosiaalipolitiikan muotoina ymmärretään, vaikka silloin sitä sosiaalipolitiikka-sanaa ei tunnettukaan, kuten tässä hyvin nostettiin esiin, niin ehkä jos me tavallaan sitä pitkää aikaväliä jaetaan, niin olisiko tämä hyvinvointivaltion kehitys nähtävissä tämmöisenä keskeisenä käänteenä, tai itse ainakin jotenkin ajattelen, että tämä sosiaalipolitiikka etenkin suomalaisessa keskustelussa kytkeytyy voimakkaasti tähän hyvinvointivaltiokehitykseen ja sen kehittymiseen, ja että hyvinvointivaltio ymmärretään tämmöisenä valtion sosiaalipolitiikan ja sosiaaliturvan valtion roolin laajenemisena tällä kentällä. Mutta nyt mietin, että jos me ajatellaan tätä kontrollin välineen, tätä sosiaalipolitiikkaa, niin miten tämä hyvinvointivaltiokehitys ja se valtion roolin muuttuminen, niin muuttiko se jotain? Esimerkiksi mitä Leena tässä kuvasi tästä näistä kotitarkastuksista ja siitä, että kuka ansaitsee tai kuka saa apua, niin kun tämä institutionalisoituu, niin minkä tyyppisiä muutoksia siinä tapahtui sen hyvinvointivaltiokehityksen myötä? Niin, no tämä hyvinvointivaltio-käsitehän tosiaan on, niin kuin, se on ymmärrettävissä myös tämmöisenä jälkikäteisrationalisointina, että meillähän ei ole sellaista historian hetkeä, jolloin se hyvinvointivaltio tuli, vaikka usein sitten saatetaan hahmottaa asia niin, että toisen maailmansodan jälkeen tuli hyvinvointivaltio ja ylipäänsä tämän kehityksen niin kuin käsitteellistäminen nimenomaan hyvinvointivaltiokehitykseksi tai kokonaisvaltaiseksi projektiksi, niin voi olla aika myöhäinen ilmiö. Mutta sitten monet muutokset, joita tavallaan se periodi toi mukanaan, jotka kuitenkin on niin kuin ymmärretty tämän hyvinvointivaltion niin kuin synnyn juurikin vuosikymmeniksi, niin oli sen kaltaisia, että ne kyllä vaikutti tähän kontrolliin, että just niin kuin Leena mainitsi näistä kotitarkastuksista, että kun ne loppuivat ja sosiaalitoimiston, kun silloin ruvettiin käyttämään toisen maailmansodan jälkeen, mun ymmärtääkseni tuli tämä termi sosiaaliapu tai sosiaalitoimisto, että siihen asti puhuttiin, siis 30-luvulla puhuttiin huoltoavusta ja sitä ennen puhuttiin köyhäinavusta. Niin se oli merkittävä muutos ja sitä kommentoi sosiaalityöntekijätkin niin tutkimuksen mukaan, että myös joskus happamasti, että ilmeisesti ihmisillä on nykyään oikeus sulkea meiltä ovensa ja käydä vain täällä toimistossa hakemassa avustuksia. Sitten toinen iso asia on siirtyminen sosiaalivakuutuksiin, sosiaalivakuutusten tuleminen, että siis puhutaan niin kuin sairausvakuutuksesta, työttömyyskorvauksista ja silloin me puhutaan niin kuin tosi erilaisesta prosessista, että ihmisillä on tavallaan tietyillä ehdoilla niin kuin oikeus saada vakuutusmaksuja, vakuutuskorvauksia, sitä on jonkun riski kohdannut ja silloin siihen ei liity tämmöistä samanlaista niin kuin arviointia, kontrollia, valvontaa, kasvatusta, vaan se jää enemmän sit sinne niin kuin viimekätisen sosiaaliturvan tai siihen, mistä sitten myöhemmin tuli toimeentulotuki, niin alueelle, joka tavallaan supistuu aika dramaattisesti siinä vaiheessa, kun alkaa tulla tämmöisiä niin kuin sosiaalivakuutukseen perustuvia tulonsiirtoja, jotka kattaa merkittäviä riskejä. Työttömäksi nostat työttömyyskorvausta, jotka mene selittämään köyhänhoitolautakunnan eteen, miksi tarvitset rahaa. Joo, aika kuitenkin sit niinku merkittäviä muutoslinjoja myös. Mites Leena, mitä ajattelet tästä hyvinvointivaltion rakentumisen? Niin, anteeksi. No, meitä kiinnostava kysymys on tietenkin se, että tekikö hyvinvointivaltio tästä sosiaaliseen turvaan liittyvästä kontrollista jotenkin
inhimillisempää tai miedompaa tai lievempää. Ja sitä voi ehkä pohtia siltä kannalta, että jos katsoo yksittäisiä laitoksia, vaikka nyt sitten työlaitoksia, niin niitä alettiin perustaa Suomessa siis 20-luvun lopulla. Ja ne oli myös pitkäikäisiä laitoksia, niitä oli vielä 80-luvullakin, mutta ne kans käy läpi tämmöisen muutoksen, että 20-30-luvun työlaitoksia, niin kun niitä työvelvollisia ihmisiä hallittiin niin kuin raalla voimalla ja fyysisillä rangaistuksilla. Ja sitten vuosikymmenien saatossa, kun tulee myös nämä hyvinvointireformit ja lakimuutokset, niin sitten nämä työlaitokset muuttuu huoltoloiden kaltaisiksi ja niissä on ehkäisevää päihdetyötä ja ne on tämmöisiä asuntoloita. Eli kyllä tavallaan menetelmät muuttuu. Mutta sitten taas toisaalta, jos ajatellaan, että hyvinvointivaltio on niin kuin jossain määrin lisännyt kontrollia, kun sosiaalipolitiikka institutionalisoituu ja tunkeutuu sitä kautta enemmän ihmisten arkeen. Tällaistähän kritiikkiä, sosiaalivaltiokritiikkiä kuulee, mutta mä en ajattelisi, että se on ihan perusteltua tai että hyvinvointivaltio mitenkään olisi kuitenkaan lisännyt kontrollia, koska eihän sellaista perhettä ja yksityisyyttä ennen hyvinvointivaltio, jossa ei olisi ollut kontrollin elementtejä, niin eihän sellaista ole ikinä edes ollut olemassa. Että kyllähän varsinkin työläisperheet ja työläisnaiset on altistunut monenlaisille kontrollin muodoille jo ennen hyvinvointivaltioa. Ja se, että jos hoiva ammatillistuu, niin sehän tekee hoivatyöstä vaan niin kuin läpinäkyvämpää ja lisää niiden naisten neuvotteluvoimaa ja ne aiemmat kontrollimuodot, jotka on jotenkin piileviä, niin ne tulee sitten näkyväksi ja yhteiskunnalliseen keskusteluun. Tässä jäin itse jotenkin miettimään sitä, että se on just tosi kiinnostava kysymys siitä, että lisääntyykö se kontrolli sen hyvinvointivaltion myötä, mutta sitten toisaalta esimerkiksi kun tämä niinku riskeihin vastaaminen lisääntyy, niin miten muuttuiko se sosiaalipolitiikan ja kontrollin suhde sitten jollain tapaa siinä hyvinvointivaltion kehityksen aikana? Että vähenikö tavallaan sen kontrollin merkitys osana sitä sosiaalipolitiikkaa vai mitä sille sosiaalipolitiikan ja kontrollin suhteelle itse asiassa tapahtuu? Siinä varmaan on ollut erilaisia vaiheita, että tietysti sit just on niin kuin enemmän just tämä kehitys 60-70-luvulla, jolloin niin siirryttiin sosiaalivakuutuspohjaisiin järjestelmiin ja ylipäänsäkin oli sitten ehkä pohdittiin asioita enemmän oikeuksien näkökulmasta, niin varmasti muutti ja vähensi kontrollia, mutta sitten tietenkin sitä on sitten seurannut uusi käänne, että niin kuin on arvioitu, että noin 1990-luvun lamasta, josta nyt on jo niin kuin tuommoiset reippaat 30 vuotta, niin on taas sitten siirrytty enemmän toiseen suuntaan ja alettu pohtia enemmän kannustimia ja kontrollia ja oltu huolissaan juurikin niin kuin työllisyysvaikutuksista ja että siinä on tapahtunut tällainen suunnan muutos, kuten Raija Julkunen asian kiteytti. Eri vaiheita. Niinpä. Kuulostaa kiinnostavalta. Mitäs Leena? Mä lisäisin tuohon, että se niin kuin viimesijainen toimeentulon turva, joka on siis ollut varhaisimmissa sosiaaliturvan vaiheissa köyhäinapu, sitten se on muuttunut huoltoavuksi ja nyt tällä hetkellä puhumme toimeentulotuesta, niin se on juuri se sosiaaliturvan muoto, joka sisältää eniten näitä kontrollin elementtejä. Ja siinä mielessä, kun tämä sosiaalivakuutusjärjestelmä kasvaa siihen rinnalle, niin se syyperusteinen sosiaaliturva, niin se ehkä pienentää juuri sitä joukkoa, jota kontrolloidaan kaikista rankimmin. Että niin köyhäinavun kuin huoltoavun kuin toimeentulotuen saajakin, nehän altistuu niin kuin äärimmäiselle kontrollille, koska he joutuu avaamaan niin kuin koko elämänsä ja koko yksityisyytensä tälle niin kuin sosiaaliturvaa toteuttavalle viranomaiselle. Se onkin itse asiassa kiinnostavaa ja aika yllättävää, tai tavallaan niin kuin yllättävääkin puoli. Ja tämä liittyy, vaikka me ei pitänyt mennä nykypäivään, mutta saadaan me puhua nykypäivästäkin. Vielähän se ei näy niin paljon näissä luvuissa, mutta jos nämä leikkaukset johtaa siihen, että ihmisiä ajautuu yhä enemmän toimeentulotuen piiriin, niin se myöskin lisää niiden ihmisten määrää, joita kontrolloidaan kaikista tarkemmin. Tosi kiinnostavaa. Joo, ja tämä viimekätinen sosiaaliturva ja sen varhaiset muodot on myös semmoinen niin kuin
alue tai osa sosiaalipolitiikkaa, jossa sitten tulee tämmöisiä aika kiinnostavia rajapintoja myös niin kuin, perheisiin ja sukulaisverkostoihin ja siihen muuhun yhteisöön niin kuin sen yksilön ulkopuolella ja rinnalla, joka sitä apua hakee tai tämän kontrollin kohteena on. Että tunnetusti esimerkiksi tämä 1920-luvun alussa säädetty uusi köyhänhoitolaki niin määritteli tarkkaan sen, että kuka on vastuussa kenenkin toimeentulosta niin kuin perheissä ja suvussa. Että siinä oli tämmöinen niin kuin 2 sukupolvea, että niin kuin lapset, vanhemmat ja isovanhemmat oli keskinäisessä vastuussa niin toistensa toimeentulosta, ja jos tämä laiminlyötiin, tämä niin kuin ikään kuin lain katsoma velvollisuus auttaa, niin sitten kunta saattoi auttaa viime kädessä, mutta tässä syntyi sitten velka, joka kohdistui tähän tuen saajaan tai sitten siihen tahoon, joka olisi pitänyt tätä auttaa, tätä tuen saajaa. Jaa. Tietysti kun puhuttiin työlaitoksista, niin ehkä helpoin esimerkki on tällaiset perheensä elättämisen laiminlyöneet isät, jotka sitten passitetaan tarvittaessa työlaitokseen maksamaan sitä velkaansa kunnalle. Mutta että muutenkin siis oli olemassa tämmöinen mahdollisuus periä, ei ainoastaan ihmiseltä itseltään, että lähtökohtaisesti tämä köyhän apu oli velkaa, niin, vaan myös niin kuin näiltä sukulaisilta ja lähimmäisiltä, jotka on laiminlyöneet tämän avustamisen. Et siinä mielessä yksi radikaali muutos on sitten se, että kun nämä muuttuu niin kuin tavallaan yksilöllisemmiksi nämä avustukset, mutta sitten nykyäänkin toimeentulotuen kohdalla niin voidaan tulla sitten sellaisiin tilanteisiin, jossa ei tunnisteta tavallaan sitä kokonaisuutta, vaan arvioidaan nimenomaan sitä yksilöä, sen tuloja, menoja ja tilannetta, eikä sitten esimerkiksi voida ottaa huomioon sellaisia asioita kuin vaikka tarve maksaa poikansa huumevelkoja tai jotain vastaavaa, joka sitten taas toisella tavalla johtaa siihen, että syntyy tällaista niin kuin kitkaa ja ongelmaa ja epämääräisyyttä. Joo, onpa kiinnostavaa. Ja vaikka just oli aluksi puhetta, että täällä saa historioitsijat rauhassa puhua historiasta, mutta kyllähän nämä tosi voimakkaasti peilautuu näihin nykykeskusteluihin edelleen. Olitko Leena sanoa? No mä olisin jatkanut Sakarin esille nostamaa näkökulmaa, että siis se velkaluontoisuus, niin sehän säilyi laissa jossain muodossa aina 1970 vuoteen asti. Joo. Että varsin usein sitä velkaa ei kuitenkaan pystytty sitten perimään, koska köyhät ihmiset ja viimesijaisen sosiaaliturvan saajat oli itse niin köyhiä läpi elämänsä ja heidän sukulaisensa oli niin köyhiä, että sitten sitä ei käytännössä pystytty perimään takaisin, mutta se mahdollisuus oli aina olemassa, että sitä velkaa lähdetään perimään ja viimeinen vaihtoehto oli sitten se työlaitos. Ja ne huoltovelat, niin ne oli tosi pitkiä, että mä oon itse, kun mä oon tutkinut niin kuin köyhäinavun saajien ja huoltoavun saajien selviytymistä, niin saatettiin pyrkiä periin 20 vuottakin vanhaa huoltovelkaa. Ja sitten myös se järjestelmä oli sen vinksalle rakennettu, että jos se perheenelättäjä esimerkiksi lähetettiin työlaitokseen niin kuin kuittaamaan tätä velkaa, niin silloin se velka saattoi vaan kasvaa, koska se perhe eli siellä jossakin kaupungissa tai maaseudulla ja heiltä tuli elinkuluja ja sillä työlaitospalvelulla ei juuri tienannut kuitenkaan mitään. Joo. Eli se oli tämmöinen vähän niin kuin velkavankeustyyppinen järjestely. Pitkäaikainen. Joo. Tuon kontrollin näkökulmasta on just olennainen kysymys, että sitähän on tutkittu, siis historian tutkija Matti Hannikainen on tutkinut tätä Helsingin osalta tätä köyhäinavun takaisinperintää ihan tilastollisesti. Ja se osuus, joka perittiin takaisin, oli suhteellisen vaatimaton, mutta nimenomaan juuri se uhka ja se, että se on näin rakennettu. Ja tämä on se sääntö siinä, se on niin kuin kontrollin muoto, jonka on tarkoituksena vaikuttaa just ihmisten käyttäytymiseen ja tehdä siitä luontaantyötävää. Joo. Onpa kiinnostavaa ja varmasti täynnä kiinnostavia ihmiskohtaloita myös nämä tutkimukset näistä velkaveloista ja niiden etenkin siitä uhkasta. Ja tässä nyt nousikin tavallaan esiin jo se yhtenä esimerkkinä se useammankin kerran tämä perheensä elättämisestä vastuuta. Ei vastuuta kantanut perheen isä, joka on ollut yksi tavallaan heistä, joihin tätä kontrollia on kohdistettu, mutta miten sitten laajemmin, jos ajatellaan tätä sosiaalipolitiikan ja kontrollin suhdetta, niin ketä
eri ajanhetkissä on keskeisesti pyritty kontrolloimaan? Nouseeko teille mieleen jotain erityisiä ryhmiä? Ja tietenkin nyt tämän podcastin teemasta tämä työväestön ja työväen asema tässä kontrollin ja sosiaalipolitiikan ristipaineessa on tietenkin varmasti erityisen kiinnostavaa. Ja onko se näin, että kontrolloidaan tavallaan heihin, jotka tarvitsevat sitä erityistä apua, vai onko siinä tämmöistä sitten laajempaa kontrollia niissä avun rakenteissa ja instituutioissa? Vai onko se sitten tiettyjen ryhmien kontrollointia? No tavallaan se on, niin kuin, on varsinkin niin kuin, on historiallisesti ollut melko hajanainen se niin kuin, tavallaan instituutioiden kenttä, joka sitä on määritellyt sitä, mitä me kutsumme sosiaalipolitiikaksi, mutta ehkä sitä voi lukea semmoisena kokonaisuutena, jonka tarkoituksena on muokata tietynlaista yhteiskuntaa ja tietynlaisia ihmisiä, että just yksi kontrollin kohde on just olleet tällaiset ryhmät kuin kerjäläiset tai ihmisten liikkuminen ylipäänsä on koettu niin kuin hankalaksi. Että esimerkiksi 1930-luvun laman aikana niin ahkerasti sen laman ollessa syvimmillään niin kotipaikkaan perustuen niin pyrittiin kyyditsemään paikkakunnalta toiseen liikkuvia ihmisiä, jotka niin kuin kävivät kerjuulla tai kiertelivät etsimässä töitä tai toimeentulon mahdollisuuksia, pyrittiin kyyditsemään takaisin omaan kotikuntaansa ja ehkäisemään ja rajoittamaan tätä liikkumista. Että se kuntalaisuus oli olennainen peruste ja siinä niin kuin tavallaan pyrittiin niin kuin estämään tavallaan tällaista niin sanottua maahanmuuttoa muista kunnista toisiin kuntiin, mutta sitten taas siinä vaiheessa, kun talous alkoi paremmin vetää, niin sitten saatettiin lähettää taas tuolta yleisten työ- ja kulkulaitosten ministeriöstä muistaakseni kiertokirja, jossa sitten taas todettiin, että on tärkeää, että ihmiset liikkuvat töiden perässä sinne, missä niitä on. No. Se liikkuminen tämmöinen niin kuin hallitsematon liikkuminen tai siirtyily on ollut yksi sellainen, mikä on nähty niin kuin ongelmallisena. Ja kaikki tällaiset tietenkin just häiriötä tuottavat, siis jos ajatellaan tätä tällaista yhtä tulkintaa tämän niin kuin tavallaan köyhyyden ongelman määrittelystä, joka on se, että se perustuu ennen kaikkea niin kuin häiriötä tuottaviin käyttäytymisen muotoihin, joita niputetaan, niin kaikki tällaiset ryhmät on ollut sit niin kuin tietynlaisen kontrollin kohteena, mutta sitten toisaalta niin kuin voi ajatella, että on pyritty juurikin niin kuin ohjaamaan esimerkiksi työväestöä niin kuin sitten olemaan tietyllä tavalla, ja tähän on kuulunut just sellaiset normit kuin perheen elättäminen ja sitten tällainen kaiken sorttinen niin kuin tavallaan hyvin harrastuksiin ohjaaminen ja valistaminen ja kasvattaminen, jota sitten on myös tämä niin kuin kurinalaista toimijaa kehittämään pyrkinyt työväenliike itsekin niin kuin aktiivisesti edistänyt. Joo. Eri tavoin. Me voitaisiin ehkä pureutua vähän tarkemmin näihin työväenliikkeen sisäisiin kontrollimuotoihin ihan kohta myös toki sen sosiaalipolitiikan piirissä, mutta myös laajemmin tästä kontrollista. Mutta olisin ehkä vielä tarkemmin, ymmärsinkö oikein, että tavallaan tämän kontrollin, että se on sekä kohdistunut niihin apun tarvitseviin ja heidän kontrolliin, mutta sitten samalla myös laajemmin tässä sosiaalipolitiikan tai analyyttisesti sosiaalipoliittisen toiminnan piiriin kuuluvissa ilmiöissä on ollut myös tämmöistä ihanteellisen normaalin määrittämistä ja sitten siitä normaalista poikkeamisen korjaamista, vai miten itse ajattelet sen? No niin, voit tavallaan ajatella, että jos ajattelee sitä vaikkapa vuoden 1922 köyhäinhoitolakia, niin tavallaan sehän kertoo, että miten asioiden pitäisi olla, että se, että mitä tapahtuu niille avun tarvitsijoille, jotka on aina ollut pieni vähemmistö, on yksipuolista asiaa, mutta se myös viestittää, että ihmisten pitäisi tuolla ensisijaisesti toimia omillaan ja toissijaisesti niin pitäisi huolehtia toisistaan, niin kuin tietyt niin kuin tavallaan lähimmäiset tai lähiomaiset on vastuussa siitä toimeentulosta, ja sitten jos tämä epäonnistuu, niin kunta voi auttaa, mutta se pitää maksaa takaisin. Sehän on niin kuin, tavallaan ilman muuta niin kuin tämmöistä käyttäytymisen ohjaamista tai eräänlainen niin kuin sääntökirja sille, että miten ihmisten toimeentulon pitäisi yhteiskunnassa järjestyä. Joo, ja tässä nousikin jo esiin tämä perheellisyyden ihanne ja työssäkäynnin ihanne. Minkä tyyppisiä muita ihanteita näihin keskusteluihin on kytkeytynyt? Niin, no se tietenkin siis on sellainen tulkinta, että kun tämä vanha tämmöinen niin kuin laajempiin patriarkaalisiin perheyhteisöihin tai huonekuntiin perustunut järjestelmä niin kuin murtui tässä 1800-luvun lopussa, 1900-luvun alussa, niin sitten niin kuin just eliitit kiinnitti kauheasti toivoa siihen, että sitten nimenomaan työväki voitaisiin kiinnittää tällaisiin ydinperheisiin, ja siitä tulisi sellainen niin kuin ankkuri, joka sitten ehkäisisi tällaista
kaikenlaista irtonaisuutta ja epämääräisyyttä. Ja tokihan tätä on sitten niin kuin pyritty edistämään. Joo, kuulostaa kiinnostavalta. No mites Leena, palataan vielä tähän alkuperäiseen kysymykseen näistä, että keneen se kontrolli on kohdistunut. Ja olet muun muassa ollut toimittamassa Pete Pessosen ja Sami Suurenjoen kanssa tätä Väkivoimakas -kirjaa vuodelta 2020, missä aiheena oli valvottu ja kuritettu työläinen. Mutta minkä tyyppisiä näkemyksiä sinulla on siitä, että keneen tämä kontrolli on pääasiassa kohdistunut? No, jos mä vastaan tähän nyt sitten kuitenkin siitä näkökulmasta, että keihin tämä sosiaalipolitiikan tai sosiaaliturvan muodossa oleva kontrolli kohdistuu, niin tietenkin niihin edunsaajia käyttäjiin, koska se on helppoa, koska he ovat sisällä siinä järjestelmässä ja siinä järjestelmässä on jo monia tämmöisiä instrumentteja, esimerkiksi erilaisia laitoksia, jotka perustuu siihen, että ihmiset fyysisesti suljetaan johonkin tilaan. Me puhuttiin työlaitoksista, mutta myös muut työhön liittyvät järjestelyt, hätäaputyöt ja lapiolinjat, niin ne on toki sosiaalipolitiikkaa ja työttömyyden hoitoa, mutta ne on myös kontrollin instrumentteja, koska ne perustuu siihen, että ihmiset pidetään jossain paikassa ja heitä valvotaan. Ja sitten vielä tähän niin kuin tämmöiseen ideologiseen kasvattamiseen, niin nämähän on aivan oivallisia nämä työtuvat, että niissähän opetetaan, naisten työtuvissa opetetaan juuri näitä kotitaloustaitoja ja taloudellista raaka-aineiden käyttöä ja ompelua ja paikkausompelua nimenomaan. Ja lapsille opetetaan vähän näitä samoja taitoja sukupuolen mukaan, toki erilaisia, mutta näillä tähdätään siihen, että nämä köyhät sitten pystyisi mahdollisimman taloudellisesti hoitamaan oman kotitaloutensa, mutta myöskin niin kuin tämä oma apu ja itsensä työllistäminen on katsottu olevan parhaita niin kuin keinoja sitten välttää sitä yhteiskunnan tuen varaan joutumista. Joo, niin ehkä just, jos palaisi tähän, että minkälaisia ihanteita oli, niin yksi sellainen ehkä ihanne, jota niin kuin sekä työväenliike että sitten muut tämmöiset yhteiskunnalliset valtakeskittymät niin kuin 1900-luvun alkuvuosikymmeninä pyrkii edistämään, on semmoinen tietynlainen rationaalisuus, johon kuuluu se, että pystyy niin kuin hoitamaan omaa talouttaan järkiperäisesti, ja siihen kuuluu myös semmoinen niin kuin modernistinen, semmoinen nykyaikainen niin kuin tavallaan uudenlaisten tekniikoiden, kuten kotitalousbudjettien käyttö ja ajatus siitä, että niin kuin pystytään tavallaan, siihen liittyy sellainen käsite kuin kotitalousideologia, jolla oli niin kuin omat tämmöiset tavallaan tutkijansa ja kannattajansa ja järjestölliset edistäjänsä, niin kuin Martoista taloustieteilijä Laura Harmajaan, joka niin kuin tavallaan pyrki siihen, että ikään kuin nykyaikaistetaan ja ammattimaistetaan kotitalouksien asioiden hoitoa, niin kuin työn rationalisoinnista sitten kirjanpitoon. Että tällä tavalla sitten pystyttäisiin myös olemaan säästäväisiä kotitalouksissa toisaalta, mikä voisi sitten vähentää sosiaaliturvan tarvetta. Tämä oli tämmöinen tavallaan enemmän ehkä niin kuin porvarillisen eliitin, jos näin voi sanoa, niin kuin näkökulma asiaan. Ja toisaalta sitten niin työväenliike myös kannatti tätä, kuten Kari Teräs on kirjoittanut, että tämä niin kuin tämmöinen rationaalinen, talouttaan hyvin hoitava ja sitä seuraava työläinen, niin toisaalta siis pysty niin kuin tuottamaan tietoa siitä, että miten ongelmat eivät johdu työläisten holtittomasta taloudenpidosta, vaan enemmänkin alhaisista palkoista tai huonosta talousjärjestelmästä, mutta sitten toisaalta se myös tuotti tällaisia niin kuin rationaalisia, toimintakykyisiä, hyvin järjestyneitä työläisiä sitten, jotka pystyvät toimimaan myös työväenliikkeessä. Ja tällainen niin kuin, tavallaan talouden järkiperäinen hoito toimi perusteluna muun muassa AY-jäsenyydelle, että todettiin, että AY-jäsenmaksu on niin kuin kodin paras osake. Ja tällaisen niin kuin rationaalisen argumentaation kautta sitten pyrittiin myöskin sitten työväenliikettä rakentamaan tietyssä vaiheessa. Joo. Tosi kiinnostavaa. Tässä nousee paljon tavallaan siitä, että kontrollia myös tämän sosiaalipolitiikan yhteydessä tulee monesta suunnasta ja siinä on monta toimia, että pitäisikö meidän pysähtyä hetkeksi vielä miettimään, tai pysähtyä hetkeksi ihan miettimään sitä, että tässä nyt on noussut esiin sitä, että ikään kuin tässä sosiaalihuollon piirissä viranomaiset
kontrolloivat avuntarvitsijoita, mutta sitten tässä on noussut vahvasti esiin myös se, että sitä kontrollia näissä myös sosiaalipoliittisissa kysymyksissä on paljon muuallakin, kuten esimerkiksi työväenliikkeen piirissä juuri näiden ihanteellisten toimijoiden tavallaan kasvattamisessa, ehkä voisi sanoa. Niin ehkä pysähdytään vielä vähän pohtimaan erikseen sitä, että kun sosiaalipolitiikka on kontrollivälineenä, niin kuka keskeisesti kontrolloi, käyttää sitä kontrollia, ja onko tässä tapahtunut kenties muutoksia pitkällä aikavälillä, esimerkiksi nyt jos ajatellaan suhteessa tähän hyvinvointivaltioon. Itse ajattelisin vaikka esimerkiksi, että tämä työväenliikkeen sisäinen kontrolli on varmaan semmoinen, onko se vähentynyt nykypäivän tullessa vai eikö? Mitä ajatuksia tästä kontrolloijista, kuka käyttää sitä kontrollia? Niin, se on sitten myös näkökulmakysymys, että tavallaan jos valta nähdään tällä tavalla jälkistrukturaalisesti semmoisena, niin kuin, joka on hajautunut yhteiskuntaan jotain vähän kaikkialla, niin silloin se niin kuin, joka on olennaisesti semmoista, joka sisäistetään. Juurikin tämä esimerkiksi näistä kotitalousbudjeteista, joita niin kuin myös työväki 1900-luvun alussa otti innolla vastaan silloin, kun Vera Hjelt teki ensimmäistä tämmöistä tunnettua kattavampaa kotitalousbudjettitutkimustaan ja käytti ja täytti ja seurasi omaa talouttaan suurella innostuksella, niin tämä osoitti sellaista niin kuin tavallaan niin kuin uudenkaltaisten toimijoiden muokkautumista ja semmoisia uudenlaisten niin kuin minätekniikoiden syntyä siinä ja itsensä hallitsemisen tapoja, jolloin niin kuin se tilanne ei ole vain se, että joku kontrolloi ja joku tottelee, vaan kysymys on sellaisesta niin kuin tavallaan paljon myös niin kuin tiedon ja uudenlaisten ajattelutapojen kautta niin kuin sisäistyvästä kontrollista. Tähän tietysti tästä näkökulmasta niin kuin kontrollia on hyvin monissa paikoissa, jossa niin kuin pyritään tavallaan niin kuin kannustamaan ihmisiä käyttäytymään tai toimimaan tietyllä tavalla suhteessa esimerkiksi omaan just toimeentuloonsa. Joo, näin se varmasti on, ja tässä ainakin itselläni ajatukset raksuttaa, että missä kaikessa se näkyykään juuri tähän itse kehittämisen vaatimukseen, mikä edelleen, jos peilataan tähän nykypäivään, niin on hyvinkin polttava aihe, muun muassa tämän yrittäjyyden eetoksen vaalimisen kautta. Mitäs Leena, haluatko kommentoida jotenkin tätä keskustelua siitä? Joo. Varmaan kyse on niin siitä, että kuka käyttää sitä valtaa siinä kontrollin. Aika haastava ja filosofinen kysymys, että missä se kontrolli oikeastaan on ja onko se kenenkään ominaisuus vai onko se rakenteissa. Mutta jos kysymyksen rajaa jotenkin tiukasti ja tutkii jotain tiettyjä sosiaaliturvan niin kuin käytäntöjä, niin kyllähän sieltä voi löytää niin kuin niitä, joilla on enemmän valtaa kuin toisilla, että vaikka juuri tämä 1800-luvun filantropiasta lähtevä niin kuin, tai sieltä siihen pohjautuva keskustelu ja ideologia siitä, että köyhyydestä voidaan niin kuin ikään kuin päästä eroon sillä, että näitä köyhiä ihmisiä vaan koulutetaan ja opetetaan ja tehdään rationaalisiksi, niin kuin Sakari kuvasi, niin kyllähän siitä voi ehkä sellaisen johtopäätöksen tehdä, että siinä eliitti pyrkii kontrolloimaan alempia luokkia. Mutta noin niin kuin yleisempänä kysymyksenä, että mitä se kontrolli on tai kenellä sitä on, niin se on vaikea empiirisesti niin kuin tutkittava kysymys. Ja mä ajattelisin, että kaikki nämä sosiaaliturvan käytännöt ja instituutiot, niin ne ylipäänsä normalisoi tiettyjä niin kuin, malleja ja käsityksiä, vaikka nyt sitten kunniallisesta köyhästä ja kenellä on oikeus niin kuin, yhteiskunnan suomaan tukeen ja turvaan. Joo, missä palataan tavallaan taas niihin keskusteluihin siitä avun ansaitsemisesta tai sen arvoisena olemisesta. Joo, ehkä nyt voidaan vielä jatkaa tätä uimista syvällä kontrollin, vallan ja sosiaalipolitiikan syövereissä pohtimalla myös tavallaan niitä kontrollin paikkoja tai ulottuvuuksia vielä erikseen. Että tässä just tuli kiinnostavasti esiin, miten vaikka tämä rationalisointi, mikä usein kytketään tähän työelämään, niin että se on kohdistunut myös kodin sisäiseen piiriin. Mutta mitä te ajattelette, että mikä tämän kontrollin kannalta on ollut ne keskeiset paikat? Onko se julkinen elämä tai työelämä vai se kodin piiri? Mikä on sen työajan ja vapaa-ajan välinen suhde tässä? Et mihin tavallaan
mihin kaikkiin? Ulottuuko se tasaisesti joka paikkaan? Vai onko tässä ollut jotain vaihtelua? Niin, kai sitä on pyritty aika tasaisesti ulottamaan eri paikkoihin, sikäli kun se on ollut tarpeellista tavallaan semmoisten ongelmien hallitsemisessa, sellaisten tulosten aikaansaamisessa, joihin on niin kuin pyritty. Yksi mielenkiintoinen esimerkkihän on nämä 1900-luvun alun tehdasyhteisöt, joita olemme molemmat tutkineet, jossa sitten taas on niin kuin tämmöisiä tavallaan työväestön saarekkeita usein keskellä maaseutua, jossa sitten on saattanut yksittäinen työnantaja hyvin merkittävästi kontrolloida koko ympäristöä ja tuottanut tämmöisiä hyvinvointipalveluita, kuten sairaanhoitoa, asuntoja, koulutusta, sairasvakuutusta ja myöskin pyrkinyt sit kontrolloimaan niin kuin työväen vapaa-aikaa eri tavoin, ja se on ollut nähty huomattavan tärkeänä toimintana, että ihmiset saadaan paimennettua esimerkiksi oikeanlaisiin kulttuuriyhdistyksiin ja pidettyä erossa vääränlaisista kulttuuriyhdistyksistä, ja että ihmisillä on ylipäänsä ylösrakentavaa tekemistä. He asuvat omaa taloaan yhtiön asunnossa ja pihanhoitokilpailujen innoittamana, vai miten tuo Pauli Kettunen muotoilikaan tämän niin kuin ihanteen siihen aikaan. Tietenkin sitten ympäristöt on erilaisia, mutta että kyllä sitä kontrollia on, sanotaan, ehkä pyritty aina ulottamaan sinne, missä sitä on koettu tarvittavan. Joo, ja tässä tavallaan koko aika korostuu työväenliikkeen piirissä juuri se ihanne toimijan kasvattaminen liikkeen piirissä, ja olet, Sakari, ollut mukana toimittamassa tätä kirjaa Työväki ja sivistys, niin aloin miettimään myös, että kontrolli, sosiaalipolitiikka ja sivistys tuntuvat sitoutuvan tiiviisti yhteen, vai tullaanko sitten jossain kohtaa myös näihin sosiaalipolitiikan rajoihin, missä vaiheessa siirrytään jonkun muun piirin alalle? Niin, ehkäpä ainakin tähän niin kuin, kuuluu tähän niin kuin työväestön tietyllä tavalla taistelun sivistykseen pääsemisestä, niin myöskin sellainen niin kuin itsekasvatus hyvin olennaisesti, kuten itse asiassa olet omassa väitöskirjassasikin tuonut esille, että tämä on ollut niin kuin olennaisesti tämmöinen niin kuin itsekasvatusprojekti myöskin tämä työväenliikkeen kehkeytyminen, ja on siis myöskin esimerkiksi tässä Työväki- ja sivistyskirjassa nyt oli artikkeleita kiertävistä agitaattoreista, joista sitten on joita aikanaan on joissakin tutkimuksissa pidetty tämmöisenä niin radikaalin vallankumouksellisen kipinän niin kuin levittäjinä ja vihan lietsojina, mutta toisaalta myös tähän agitaatiotoimintaakin saattoi kuulua myös tällainen niin kuin esimerkiksi raittiusaatteen ja tällaisen niin kuin hyveellisen nuhteettoman elämän edistäminen ja kaikenlaisten paheiden vastustaminen. Niin, ja siihen se tuntuu tavallaan aina palautuvan. Mutta palataan vielä näihin kontrollin paikkoihin ja ulottuvuuksiin. Miten Leena ajattelet, että onko se tämä työnteko, koti, vapaa-aika tai joku muu, missä keskeisesti ollaan? Ja voisin tässä kohtaa nostaa esiin myös Leenan hienon kirjan Työväentalolle vai seurahuoneelle, missä juuri tätä vapaa-ajan kysymyksiä monipuolisesti pohditaan. No, Sakari tuossa edellä hyvin referoikin sen teoksen keskeisen sisällön, mutta mä ajattelisin, että kontrollia on siellä niin kuin, tai niissä paikoissa, joissa sitä on helppo toteuttaa, eli kaikenlaiset rajatut tilat, instituutiot, laitokset ja myöskin paikallisyhteisöt. Mutta sitten on tietenkin niin kuin kontrollia, joka ei niin kuin ole paikannettavissa mihinkään, koska se elää meidän käsityksissä ja ajattelussa ja niin kuin arvostuksissa. Ja siihen viitaten niin voisi ehkä vielä mainita tuosta niin kuin köyhäinavun ja viimesijaisen sosiaaliturvan ympärille rakennetusta sosiaalisesta stigmasta, jossa tämä avun vastaanottaminen tehdään niin kuin laajasti ymmärrettynä niin häpeälliseksi, että sitten se lopputulos on se, että ennenkin jolla on lakiin perustuva oikeus saada yhteiskunnan tukea, niin he eivät sitten sitä sitten kuitenkaan päädy hakemaan missä elämäntilanteessa. Niin se on mun mielestä esimerkki kontrollista, joka ei ole niin kuin paikannettavissa mihinkään fyysiseen tilaan tai paikkaan. Joo.
Niinpä se ei ehkä enää ole se keskeinen kysymys, että mikä paikka, että onko kontrollivapaata aluetta ja itse asiassa mitä se kontrolli tässä yhteydessä Se on aina ja on. kaikkialla. Niin. No, jotta emme päätetä tätä podcast-jaksoa ja sarjaa nyt näin synkin ajatuksiin siitä, että tätä kontrollia on aina ja kaikkialla, mikä on siis totta, ja tässä on nyt monesta eri näkökulmasta pohdittu, ja ehkä kuulijoita tai tulee niitä ajatuksia, että hetkinen, että en olekaan ajatellut aikaisemmin, että muun muassa näissäkin toimissa on tätä kontrollia, mutta pitäisikö tähän loppuun vielä pohtia, että onko tällaista kontrollia mahdollista vastustaa, ja minkälaisia strategioita esimerkiksi tätä sosiaalipoliittista kontrollia kohtaan on ollut, vai ollaanko sen edessä oltu täysin aseettomia? Miltä näyttää näiden kontrollin kohteena olevien oma toimijuus ja onko heillä aktiivista roolia siinä esimerkiksi oman tulevaisuutensa määrittämisessä? No kyllähän sitä on aina, siis harva tai läheskään kaikki näiden toimien kohteet ja varmasti on niin kuin omaksunut sitä arvomaailmaa, joka heihin on kohdistettu, siinä vaan on toimittu taktisesti ja pidetty tavallaan oma tila ja kerrottu se, mikä on tarpeen ja toimittu myös opportunistisesti ja ei ole tavallaan niin kuin ehkä ei edellytä sitä, että pitää sitä järjestelmää legitiiminä niin kuin tavallaan hyväksyttävänä, että on sen armoilla. Että kyllä sitä varmasti on sitä omaa tilaa, mutta tietysti sitten voisi ajatella, että yhteiskuntatieteellä voisi olla rooli just sen hahmottamisessa, että saa kiinni tämmöisiä kontrollin muotoja, jotka tuntuu itsestäänselvyyksiltä tai jotka on nimenomaan tullut sisäistetyiksi. Et sen takia on yksi perinteinen tehtävä just pohtia kriittisesti tällaisia rakenteita vaikka, ja argumentaatiotapoja, esimerkiksi sitä, että jatkuvasti pitää perustella asioita niiden taloudellisella tuotolla ja sosiaaliturvaa pitää perustella sosiaalisina investointeina ja yrittää mahdollisesti jopa mitata sen hyötyjä ja käyttää tätä niin kuin argumenttina yhteiskunnallisessa keskustelussa, mikä on sinänsä ihan oivaltavaa, mutta sitten samaan aikaan pitäisi ottaa ylimääräinen askel ja kriittisesti pohtia sitä, että mitä oikeastaan olemme tässä tekemässä. Jos näihin kotitalousbudjetteihin taas palaa, niin kotitalousbudjetointiahan on huomannut ainakin niin kuin viime vuosikymmeninä sitä markkinoineet muun muassa pankit, jotka ovat halunneet kannustaa asiakkaitaan ostamaan rahoitustuotteita ja sitten myös tällaiset matalapalkkatyönantajat, kuten McDonald's, sitten taas niin kuin omille työntekijöilleen tällaisena selviytymiskeinona, ei välttämättä Suomessa, mutta tämmöisiä kansainvälisiä esimerkkejä kyllä on. Että tavallaan varmasti olemalla niin kuin hereillä, niin voi sitten yrittää paremmin ymmärtää, että miten ihmisiä mahdollisesti yritetään sitten kontrolloida. Joo. Mitäs Leena, mitä näkökulmia tähän kontrollin vastustamiseen? Kontrollin vastustaminen voi tietenkin olla yksilöllistä tai kollektiivista, että jossain mielessähän koko järjestäytynyt työväenliike on kontrollin vastustamista, mutta sitten jos ajatellaan niin kuin yksilöitä, että miten he arjessaan vastustaa kontrollia, niin mun läpikäymissä aineistoissa löytyy esimerkiksi paljonkin esimerkkejä siitä, että on karattu työtuvista ja työlaitokset on itse tilastoinut karkaamisia, kuinka monta karkausyritystä per vuosi. Eli niitä on ollut ja se on yksi vastarinnan muoto tietenkin. Joo, ehdottomasti. Joo. Onko teillä jotain tähän liittyen vielä? Oliko Sakarilla vielä joku ajatus? Näyttää, että prosessi on käynnissä. Niin, tätä voisi tietysti ehkä niin sitten ottaa seuraavan kierroksen ja kysyä, että mistä sitten on ollut kysymys, jos ajatellaan esimerkiksi, että työväenliike on mennyt järjestämään vaalikokousta tai agitaatiotilaisuutta, ja sitten paikallinen nuoriso onkin vallannut sen tilan ja järjestänyt siellä spontaanisti tanssit huuliharkon säästyksellä ja sotkenut koko kuvion. Eikö sekin ole kontrollin vastustamista? Joo. Voi kysyä tietenkin, että me puhutaan kontrollin vastustamisesta, että siinä intuitiivisesti tulee sitten vaistomaisesti sellainen ajatus, että kontrolli paha ja kontrollin vastustaminen hyvä, mutta voi tietysti miettiä, että minkälainen on maailma ilman kontrollia, miten kontrollin kanssa voi elää, minkälaista on, voisi olla sitten sellainen demokraattinen kontrolli. Tai mitä on sosiaalipolitiikka ilman kontrollia. Niin. Joo, mutta tämä on kyllä tosi
Tai mitä on Hyvä kääntää se. omapäisyys niin, että vastustetaan ylipäätään auktoriteetteja ja sääntöjä ilman, että siinä on taustalla jotakin yhdenmukaista ja suurta ideologiaa tai päämäärää. Ja sellaisiakin narratiiveja on, jos esimerkiksi juuri AY-liikkeen vastustaminen kehystetään tällä tavalla. Näin se on taas, jos löytyy peilauskohtaa nykypäivään. Niinhän se on, ja vastarinnalle on tietenkin eri aikakausina erilaiset mahdollisuudet, että 30-luvulla, jolloin kansalaistoiminta ei ollut kovin vapaata, niin se kontrollin vastustaminen saattoi olla juuri sitä, että mentiin tehdasyhtiön järjestämiin urheilukilpailuihin juokseen punaisissa housuissa. Sen saattoi yksi henkilö tehdä, kun kaikki järjestöt oli kiellettyjä, ja sillä oli symbolista arvoa tietenkin sellaisella aktilla. Siinähän olisi itse asiassa kiinnostava tutkimuksen aihe, että miten näitä pieniä tekoja. Joo. Mutta ehkä voisin nyt vielä tästä lopuksi poimia tuon. Tämä oli mielestäni hyvä, ja tässä on aina, niin kuin tässä näkyy, että asioita voi aina tarkastella monesta näkökulmasta, ja se, mihin se kaikki palautuu, on tarve kriittiselle pohdinnalle ja asioiden tietoperustaiselle pohtimiselle, mitä nyt on tässä podcast-sarjan ensimmäisellä kaudella monesta eri näkökulmasta tehty. Hei, kiitos aivan valtavasti Leena ja Sakari, kun olitte mukana tässä, ja kiitos näistä keskusteluista, ja kuulijoille kiitos mukana olemisesta, ja mukavaa kevään jatkoa kaikille. Kiitos. Kiitos.